kanssa ok. Taitaa olla. Juu on. Kuinka muuten jos kerkeää gridille, niin Eskiläkö pääsee vielä takaisin gridiltä? Muistaakseni joo. Mun muistaakseni yhdessäkin se on verin tuolla tovilla. Niin sitten. Joo. Jos se liian myöhään, niin sitten se ei pääse. Mulla on oikeat bensamäärät. Muistella, että ei varikolla hypätä se, ettei mitään tee autolle. Joo, mulla on se defaulttina pois. Haa, missä sen saa? Riitä sen ja 19.7 ihan varmaan riittää. Sen saa tuolta niin Apiinista vissiin. Tessi on best läppi tuohon näkyville. Hmm. Oloikin me kävään läpi, että kalibroistuu. You got new follower, just in time for the race. Molemmat toppia joukkoa. GRR1 up. Thanks for following, mate, and I hope you like my stream here. A warm welcome to my channel. Todennäköisesti Petterin takana. Niittymäki ei mitään tuomana. Hakneri päälle. Sehän rusentaa porukkaa pepeli. Molemmat kympin joukkoa, jos saadaan toppi toiseen ympärillinen jees. No niin, good luck. Good luck all. Oh no. Green. Left side. You're in the middle. Three wide. Hold your line. Clear on the left. Two wide. You're in the middle. Three wide. Hold your line. Hold your line. Clear on the right. Too wide. Keep to the right. Clear on the left. Car on your left. Still there. Hold your line. Oh my God. Stay on the right. You're in the middle. Three wide. Hold your line. Freaking three wide. Hold your line. Car on your left. Too wide. Left side. Too wide. Clear on the left. Car right. Clear on the right. Sorry. Saadaan vähän hajurakoa tuonne perään. Täällä on nyt kaksi sekkaa. Mun takana kaksi sekkaa tyhjää. Hyvä. Älä nahistele eestä menevien kanssa nyt sitten. Saatte pietet tosiaan hajuraa. Back. Still there.
Hold your line. Stop those back back. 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 Oh my god. Keep to the left. Clear. Right Woo. Side. Still there. Hold your line. You're in the top 10. Still there. Hold your line. Clear. I don't know what happened there, but I was lucky to survive from there. Antti, täällä on varmaan radiohiljaisuus kisan aikana. En tiedä. Teitä ei varmaan saada enää kiinni. Ei, jos ei täällä ota häröille, en usko. Ei teillä niin nopea kaveri ole. Täällä tulee vielä rytiä. Saatiin kiinni. Melkein sekunnilla. Joo, Atte vähän häröli tuossa. This is intense. Vastaamaan.
koko ajan lähemmäs sitä takkaa. Se pelaa järkevän yhteen. Car right. Otetaan se sarava ja hakka ajaa noin edellä olevat kiinni. Clear. We are gaining those guys in front. Ei tässä ole kuin yksi auto mun perässä. Ah, no sitten ei mitään. Sitten voitte tulla minun puolesta. Nää täällä nahistelee, ei sillä voi mitään. Still there, hold your line. Still there, hold your line. Still there, hold your line. Clear on the left. Oikeesti. Mä höntsäilen täällä karuselli ihan totaalisesti. Jos ei pysty kaksi kolmosia korkeita ja matalia puolikkaita, niin taatusti saatte kiinni. Ups. Joo, nyt ollaan draftissa. Ei se pitää toimia. Jep, jep. No, ei saa ottaa. No, meitä taas 8. Sitten vaan tuota... 10 minutes gone. Ei saa sitä drafteja. No, on 3 sekunnin päässä. Mä tekin tulitte 3 sekunnin päästä palttinolla. Kick to the left. Mä vetelen aina tähän suoralle 4-5 slideiksi. Still there. Kick to the left. Clear. Älkää taivo kisaa, että saataisiin noin kiinni. Tää on ihan turhaa. Kohta draftissa. Nyt tällä pojat alkaa jo vähän järkevä. Jo 236. Perinteinen viimeisen mutkassa. Takarengas nurtsilään pientä driftaa. Jaa, tuotta ihan 20 päässä. Noniin. Sekunti olla hitaampi kuin normaalisti edelläkin. Ihan hirveetä hitsailua tämä meidän ajaminen. Hyvä jo heti tästä kun tullaan ulos, niin neloselle. Itse kun tuo hitsa olee näissä ässissä tuo, se vetää vitosella. No kyllä te saatte mennä kiinni muutamassa kierroksessa. Clear.
Crazy train. That guy in front, he shifts up to fifth gear in here. That's why he's slowing so much in here. Give me draft. Oh, ei aivan pääse teidän draftiin. Ei, että te pääse, jos itellä on ihan hätäinen. Still there, hold your line. So close. Clear. Pääsyörällä ollaan aina koko ajan lähempänä kuitenkin. No.
Täällä vetää nää mutkat oikeesti ihan hirveetä hitsamiinkille. No nyt ollaan letkas kyllä. Kuinka monta muuta siinä on letkas? Ei se olekaan sinä ja se toinen. Joo, ei. 4 sekkaa taakse. Oho. Okei. Tapa minusta imut siitä. We got the back. No mitä järkeä vielä katoo? Yrittää kärkeen 3 joukkoa sinne. Vasta viimeisellä kierroksella pitää alkaa lähteä runttaa vähän eteenpäin. Joo. Vaan kytätä jos muut tekee virheitä ja sitten jos jäähän drafti silleen voi mitään, mutta... Mutta alkaa reilusti aikaisemmin hiastelemaan. Pitää päästä tämän Jyri Huttusen tuota, jos se innostuis nahistelemaan näiden kanssa. Oikeesti sekunnin hitaampia kierrosaikaa ajelin täällä. Now we are just waiting. Oh. Kyllä täällä vielä tapahtui joku pieni meihemeyti. Joo, meinasin tuossa äsken vetää toisen perään. Jarrutettiin joku 10 metriä, 20 metriä ennemmin. Joo, täällä on ihan siis hirvetä hitsailu. Kannattaa aloittaa jarrutukset jatkamassa aivan reilusti ennen. Hey there, team leader. How's it going? Päkin viimeiseksi. We're having some skip-parper racing. Trollolol. Älä yritä kauhean. Hiasta. Right side, clear. Tärkeintä kai aina saa nyt hyvää ulostuloa. Nyt siellä kato melkein jo. Peuvu nostelee ihan rehellisesti nostelee vähän väliä. Vaihtele vitoselle aikaisemmin, reilusti aikaisemmin kuin normaalisti. Melkein olisi voinut lähteä pienemmällä bensamäärällä. Niin. Nyt näyttää siltä, että kohta tulee se nahistella, että ollaan varovaisia. Sellainen kutina. Takaa tulla, sekunnin sanoo kiinni. Hey there, Jasper. How's it going? Yeah, couple group is in here. In the house. Puolisekka jo eka jarrutuksen jäähän. Ei haloo, päivää. No. Rupeaa takanalvat ottaa kiinni. No niinpä. Näkee haluaa sitten kunnon Champlinkiin viimeiset kiekat. Tässä sitä päkistä lähtee 2-3 kaveria pois ja sitten helpottais. Se on liikaa. 5-4 päkki ihan jees. Car right. Clear on the right. Right side. Still there. Hold your line. Clear on the right. Tää seuraavat mutkat älyäs ajaa siististi, niin ei ole mitään hätää. Joo. Varomia. Joo. Ihan vaan sairaan. Ei mitään niinku normaalia ajoa. Ei mitään toivoa. Ei tässä ole mitään järkeä tämmöisessä hitsailussa oikeesti. 2 sekuntia kierrosta aika hitaampi kuin normaalisti. Kyllä me lähden keräämään vauhtia tuon kärkeen. Mahu mistä ohi. Muistamalla höllentää jo. Damn draft track. Niin ei voi jamaa tällä hetkellä
riskirajoillakaan senkään takia tuota tulisi niitä virheitä. Mihin te jäi? En mä tiedä. Oh my god. Still there. Banaani pojat teille siellä letka. Kick to the left. Clear. Minutes to go still. Still there. Oi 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 oi. Clear, car right. Clear. Tuliko osumaan? Tuli, mutta ei autottanut iskua yhtään. That green car in front is my teammate, Ari. Jaha, Mikko tippu. Hyvä, saati yksi pois ainakin porukasta. Tähän vähän vetämään. Takana tulevat on saanut kaksi sekkaa kiinni. Pakko tässä alkaa vetämään, muuten takaa tulla ohi. This top Finnish guy is racing in here.
Nyt ollaan saatu vähän kaulaa taas. Hyvä. Can you see those people side racing so also? Are they high? Mehkä menetin auto. Hyvä, saatte ja sekunti lisää kaulaa tuon minun rypästyksen ansiota ehkä. Helposti saatte. Pää. No room. Still there. Come on, Hakke. Stay on the right. You're on the right. Three wide. Hold your line. Hold your line. Left side. Two wide. Clear on the left. Oh! Kyllä ne ei halua kolme vaiden mennä joka helkkarin mutkaan. Mutta mitään hätää, saattaa aivan varmaan meidän kiinni. You're in fifth. Ennen kuin olis pojat ainoa fiksusti, niin oltais päässyt teistä eroon. Car right. Keep to the left. Ollaan nyt vissiin taas pikkasen saatu aikaa, että revitte. Still there. Hold your line. The next car's the leader. Stay on the left. Clear. Yeah, this is like trading blows all the time. Tää varo nyt näyttää pahalta tää seuraava, mutta kolme vaihdin melkein paat menee tuonne niin. Huominen rauhoita vähän, se maksaa paikaa aivan pelkeleen, kun sä vedät tommosia pommeja väliin. This is like Sunday strolling now. Nuts. Well, minutes to go. Car right. Keep to the left. Clear. Whoa. Well, we have to have us at least some excitement for this race. Oh, someone went wide. Yeah,
paljonko nyt on seuraavan päkkiä roo? 2.8, nyt vähän nousee. Well, that's good if it's fun to watch. Oh. Hulluja, nyt me löysää. Se taisi tippua. One down. Five to go. Well, only four because my teammate is there also. Se on drafti viimeisenä. Se on niinku helpoin. Ja varoa putkii sitten vähän reippahasti niinkö. Ei kerkeä reagoida, jos tulee tommottia. Joo. Joo, se tippu. Hyvä. Hyvä, se oli joka tippu. We are gathering points for teams. We are in same team with Ari. Ei tuohon mahu. It's looking quite good at the moment. Hyvä, löysä. Mitä sun kisa jäljellä? 10 minuuttia. 8 piste. Karvalle 9. Eli noin 7-8. We got a new follower. It's TPR Watkin. Welcome, mate. Thanks for following. And I hope you like my streams. Joo. Jos tulee siihen, että tarvii käyttää sitä. Hyvillä pisteillä ollaan jo kyllä. Joo, hän sitä tuot sikit ja tiimi on paremmin kuin me. Se kolme näyttää, ei olis muuten nähnyt Jonia. No joo. Varo, mi löysää. Vaikka kohta hivuttaa tuon lähemmäs kärkeä. No on se 7 minuuttia, no hätä. Hey there, Andraxo. How's it going? Ajattele tunget! No minä vähän katsoin, että menisi sekaisin tuosta tilanteesta vähän se, mutta ei. Clear. Thank you.
yrittää vähän erikoista tilannetta. Varmi löysää. Ei vaikka kuinka yrittää vähän erikoisempaa tilannetta saa aikaan, niin ei kukaan tee virhettä. No on niin kova taso nyt tässä edes. Kuka toi Juri Huttunen, minun aikaisemmin sitä niinkö tiennyt? Siitä mä en tiedä. No, mun kaikki muut on niinkö enemmän vähemmän kokeneita konkareita. Mutta nyt mä tosi varovasti nää mutkat tässä, että älä vaan tuuppa. Siellä on 3-4 kiekkaa. Yeah, wall of skippies. Löysää. Kannattaa löysää seuraa mutkaa vähän normaalia enemmän. Neljävaihdista ei pääse helpolla ohi. Kunnolla käy blokkaa. Still there, hold your line. Keep to the left. Keep to the left. Clear on the right. Nyt. You're in the middle, three wide. Car on the left, two wide. You're in the middle, three wide. Right side, two wide. Still there, clear on the right. Mä vähän päästin parempiin positioon viimeiselle kierrokselle. Okei, okay, now it's on. Tavoite. Joo. Ei tyhmiä riskejä. Pari kiekkaa jäljellä vielä. You're in fourth position. Right side. Clear on the right. Mie sanon, millä linjalla mennään. Sisä. Annetaan sille pumptraftille kaveri. The next car's the leader. Mie löysää siihenkin vähän. Vasempaa reuna. Tuu siihen väliin. Car on your left. Clear on the left. Left side. Stay on the right. Oh my. Oh my. Ups, siinä oli vähän. Clear on the left. Tricky situation. Tota lähtee viimeinen kiekka parveen. Nyt muuten tuntuu, että nyt rupeaa kisoamaan. Tulemaan kisaa. Two more laps. Kaksi kiekkaa. Joo, suurin piirtein. Nyt pitu ohi. Kävi miten kävi. Onko mahdollista nelivaatio hankala kyllä mennä ohi, mutta... Tää ei mahtua kolmevaatista mitenkään. Car on your left.
left. Löysää. Stay on the right. You're on the right. Three wide. Left side. Älä, two wide. Nippe vähän ulospäin. Hyvä. Nyt on hyvä. Me ollaan molemmat toppitossa. Saa enemmän pisteitä kuin tuo Panama tiimi. Oikealta stay tulee. Varo. Right. You're in the middle. Three wide. Hold your line. Perkele! You've got wheel damage. Pinsas sitten lohtari. Your car is too much damage. No. We've got to fix it. Yritän ajaa niin hyvin, kun pystyt maaliin vaan. Ellet ihan täysin hajonnut. Mä joudun katolle. Sais! Joo, kyllä siinä niin lohtari tuli päälle. No, saatiinpahan sulle pisteet. No vittikö? On hyvä, että saat enemmän pisteitä käy. Tuo banaana tiimi. Mulla on kumminkin toppitosolta, että molemmat kevyesti selvittyy ilman. Voisit vaan pitänyt rauhassa sen linjan ja ei siis, mulle tehtiin voileivät tuosta, mä olin three wideissa tuossa noin ja lahtari sitten tuli ylöspäin. No mutta se olisi kolmen näytöllä, olisit ite nähnyt sen vielä tilata, olisi voinut ite vielä vähän reagoida siihen. Anyway. Ei pääse poikien draftiin kyllä, ei, eli ne nahistele. Ahistelkaa, perkelee! Yeah. I thought that was the last lap already. God damn it. Well, can't even protest that, because that was just a racing incident. Too much anymore in there. Vähän soi. Mone siellä. Tänä se loppu sitten. 17. Perhana koisit jää sitten top 5 se toinen banana tiimiläinen. Hieno Juha. Joo siis se aivan mieletön. Hieno kisa, kiitos. Se kato niin se osuu meikäläiseen tuo Hagneri. Joo niin se oli Hagnerin vika enemmän. Eikö kuka tuo oli tuo toinen tuo banaanitiimiläinen? Se ajoi suoraan. Joo, Atte veti suoraan mun kylkeen. Twenty minutes of repairs. Yeah. Oh, damn, that was insane. Palo mulle jää pensaa. 4 litraa. Se on ollut hilikun kilkusta 15, on se riittänyt. Joo, kyllä tuossa sen verran joutuu. Can you see the car?